No niin, se on morjesta vaan. Siellä on... Mikä tää on tää... Sidu. Paljon noissa näissä niinku on hevosvoimia? 300. Eihä. Eihä. Oikeesti. Kyllä, kyllä. Tässä ei ku 260. No. Tässä ei ole kuin 260. Mun mopossa on 20 hevosvoimaa. No. Nää varmaan syö polttoainetta aika liikaa. Ei nää paljon vielä. Kaikki mitä tankkiin laittaa. Kaikki mitä tankkiin laittaa, niin sen viekin. Semmosta. Lähetään kattoon kanavaan päässä. Siinä on hieno mittaristo tossa meinaa. Onko siinä oikein kierroslukumittari ja kaikki? On. No niin. Ei muuta kuin... Ei muuta kuin päivän jatkoa. Joo, terveisiä Hamptoni. Tiedättekö Tontsa Live Show'n? Tontsan Live Show'n, tiedättekö? Ei tiedetä. Nyt te tiedätte, kattokaa YouTubeen, kirjoittakaa Tontsan Live Show. Selvä. Ja Mr. Tobatskuva. Nyt saa painaa kaasua sitten. Hamptoni ja Hämeenlinnaa sinne menivät. Joo. Täällä alkaa sataa. Ehkä sitä kai pitäis varmaan mennä sitten niin kotia päin Aramaankin. Oli hämeenlinnalaisia perkele. Näin. Ei tässä muuta. Se on morjens.